Moikka, täällä oli Tolpastic Hearts. Ja aluksi haluan sanoa, että ei, tämä ei liity mitenkään joulukalenterin. Joulukalenteri tulee aivan normaalisti, joten älkää huoliko. Tämä on vain tämmöinen extra video, koska ajattelin, että olisi kiva tehdä taas postivideo, koska se on yksi suosituimpia videoita, mitä olen tehnyt tällä hetkellä. Joten eikä nyt vain käydä itse videoon. Elikkäs tässä on tämä paketti. Kuten tuosta näkyy, siinä lukee, että se on Mollamanialta. Joten minä siis avasin tätä hieman, koska näin, että tämä oli pöydällä ja unohdin totaalisesti, että minun piti ottaa videota. Joten olen hieman avannut tätä, mutta eiköhän nyt mennä tätä pois täältä. Tämä on siis tilattu Mollamanian kautta Leeken kimppatilauksesta, joten tämä on ihan Leeken perukki. Eli jos kysytte, mikä perukki tämä on, niin sitä ei löydy Mollamanian sivuilta, se löytyy Leeken sivuilta, ja jos haluatte tarkemmin tietää, voin vielä katsoa, mikä perukki tämä on, jos haluatte tämän kyseisen perukin. Mutta nyt eiköhän avata tämä. No niin, elikkäs jos muuten teitä vielä se kimppatilaus kiinnostaa, niin Mollamanialla on tulossa tammikuussa uusi kimppatilaus. Ja tää on ihana. Mitenköhän mä saan tän irti? Mä en osaa näitten verkkohäskien kanssa. Wow, se on ihana. Tää on siis väriä Peach Pink Leekeltä, jos mietitte. Ei suostu nyt tarkentamaan. Ja tää on siis aika pitkä. Voin kohta näyttää, miten pitkä tää on Melaniella. Tää kamera vähän vääristää, tää on oikeasti paljon vaaleanpunaisempi. Tää kamera näyttää tätä vähän oranssitavana. Se johtuu ihan tästä, että mun huoneessa on erittäin keltainen valo. Mutta joo, enköhän mä näytä tätä vähän Melaniella nytte. Elikkäs mä toin nyt Melanian tähän. Ja tämä on siis, jos mä saisin tän. Tämä on vähän pitempi kuin Melania. Tää on siis todella pitkä. Mä en tiedä, aiotko mä leikkaa tätä, koska mä tavallaan halusinkin todella pitkän peruukin. Mutta siis, mä en tiedä, aiotko mä leikkaa tätä, koska mä en oo todellakaan hyvä leikkaaja. Saas nähdä, mutta ainakaan aluksi en suunnitellut. Mutta nyt mun pitäisi aloittaa Melanien stock-peruukin illoitus, joten sitä en ole kuvaamassa, koska se on aivan liian monitkaista kuvata. Mutta jos jotain kiinnostaa, niin minä vain veitsellä alan nitkuttelemaan täältä peruukin alta. Rebekan peruukin kanssa minä vahingossa rikoin sen peruukin, joten nyt yritän olla hieman varovaisempi. Mutta eiköhän nyt vain aloiteta. Ja nyt huomasin, että tässä onkin tämmönen lappu, joten tämä on Leeken peruukki LR001, väriä Peach Pink, jos jotain siis kiinnostaa. Mä sain nyt Melanien peruukin irti, ja pakko sanoa, että Melania näyttää tosi söpältä kaljuna. Tämmöstä tätä mua tosi paljon naneitesta, paitsi että on enemmän tätä poskipunaa, en osaa sanoa, blushia. Joo, tää lähti peruukki ihan hyvin, paitsi että mä hankin tänne aika ison viilan, koska mä vahingossa otin väärästä kohtaa mun veitsellä, mutta onneksi peruukki tulee peittämään sen. Ja siis tämä viilto. Se ei nyt näy oikein hyvin, koska nuo liimajäljet hämäävät sitä, mutta siinä on tuommoinen viilto. Onneksi perukki tulee peittämään sen, mutta minua harmittaa, koska minun olisi pitänyt olla varovaisempi, koska tämä on kuitenkin minun toinen nukkeni, joten minun pitäisi tietää, miten perukki irrotetaan. Mutta en voi nyt mitään. Mutta nyt laitan tämän Melanien päälle. Ja ennen kuin joku tulee kommenteissa kysymään, niin tämän peruukin olen kiinnittämässä kaksipuoleisella teipillä, sillä kokeilin sitä juuri, ja koska tuon koko 9-10 tuumaa, se ei pysy päässä, joten laitan nyt kaksipuolista teippiä. Ja sitten tulen vain tämän tähän päähän. En nyt, koska tämä on vielä tässä kiinnittämä paperi, mutta siis en laita sitä kameralla, koska minulla on hieman ongelmia, jos tämä kamera on edessäni. Ja tässä se nyt on. En vielä tiedä, miten tulen tämän otsatukan laittelemaan, sillä tämä on hieman pitkä verrattuna nukkeen, mutta nyt pidän sen vain tälleen. Mutta siis, tämä on todellakin vähän pitkä, mutta minusta se on oikein kiva, koska halusin pitkän peruukin, koska Rebekalle ei pitkä perukki sopinut. Tämä on ihanan laatua, hieman takkuja, mutta se hoituu harjalla. Ja oikein ihana perukki.
Tykkään varsinkin, en tiedä näkyykö tässä kameralla, mutta tässä on semmoisia vaaleita highlightteja. Tuo on pinkihtävän seassa. Saattaa tästä näkyä itse asiassa. Joo, tästä näkyy. Ja itse tykkään niistä todella paljon. En ole vieläkään tottunut uuteen Melanien, vaikka tiedän, että tämä oli suunnitelmassani jo kauan, että hänellä on tämmöinen perukki. Mutta tämä video taitaa olla tässä. Jos teille tulee kysymyksiä minusta tai minun nukeistani, niin muistakaa toki kysyä kommenteissa. Ja jos tykkäsitte tästä videosta, niin tykätkää ja tilatkaa kanava. Ja tietenkin kommentoikaa, kuten sanoin. Vaikka ei olisi kysymyksiä, aina saa silti kommentoida. Mutta moi moi! PS. Jos mietitte, miksi joissain joulukalenteriluukuissa Melaniella on vielä hänen varhaperukkinsa, se johtuu siitä, että tämä on kuvattu ennakkoon. What? Crazy! Kyllä, valitettavasti emme ehtisi todellakaan 24 videota kuvaamaan joulukuussa, joten osa niistä on kuvattu ennakkoon, joten Melaniella on hänen vanha perukkinsa, joten älkää hätkähtykö siitä. Mutta älkää kertokaa Awesome Plastic Lifelle, että kerron tästä teille. Ja mä en nyt tiedä mitä mä teen. Wow!